Hyvää huomenta, ihanat balleriinat. Olen Olga ja minun ohjelmani sydämeltä sydämelle. Tervetuloa tanssijat. Sanallinen ja liikuva ravintola, hyvä makua kutsua sinua. Sanallinen ja liikuva balleriinan aamupala. Sanallinen. Miksi heti aamulla aloitamme puhua positiivisesti? Heti aamulla aloitamme miettimään positiivisesti ja tanssitaan. Ja balleriina nouse aamulla ja astuu heti korkealle polivarpaille. Ja ensimmäinen sanat ja ensimmäinen ajatus. Tänään on mahtava päivä. Mahtava päivä. Ja balleriina ottaa heti sanalliset vitamiinit aamulla ja sano itselle, tänään minä onnistun erinomaisesti kaikissa asiassa. Minä onnistun erinomaisesti. Ja ihana sanallinen piirtely. Sanallinen piirtely. Nimi on. Tänään on uusi päivä. Ja kaikki uutta. Kaikki uutta. Uusia mahdollisuuksia. Tänään sinulle voi tulla uusi koulukaveri tai uusi ystävä. Tänään tanssijat odottamme yllätyksiä. Iloisia yllätyksiä. Odottamme. Yllätys on mahtavaa. Meille täytyy joka päivä elää juuri näin. Uutta päivää. Kaikki uutta. Odotan tänään yllätys. Odotan tänään uusia ihania ystäviä. Odotan tänään kaikki uutta. Ja ballerina tietää. Järkevä tanssi. Parasta aloitetaan päivän liikunnasta. Ja ballerina asettaa jalkoasento numero 1. Teemme tytöt kaikissa jalkoasennossa demi-plie ja grand plie hyvin hidas. Ykkösessä plie ylös. Plie ylös. Grand plie ylös. Muista, teet hidasti asiat. Tutustu oma itseni. Samalla sinä voit rohkaista itseni vielä kerran. Tänään minä onnistun erinomaisesti. Sanalliset vitamiinit kulkee mukana. Ammattilainen tanssija tietää. Mutta sinä voit sanoa, Olga, minä en ole ammattilainen tanssija. Mutta me harjoittelemme juuri näin. Kuin tekee ammattilainen tanssija. Jalkoasento numero 2. Demi-plie. Ylös. Demi-plie. Ylös. Grand plie. Ylös. Grand plie. Ylös. Samalla kun teet grand plie, harjoittelemme hymyilymään. Hymy. Sinä voit hymyillä. Heti aamulla. Kyllä. Tämä on taiteellisuus. Ja tämä taito heti aamulla. Hymyilemään. Heti aamulla. Hymy on taiteellisuus. Jalkoasento numero 4. Plie. Ylös. Demi-plie. Ylös. Grand plie. Ylös. Grand plie. Ylös. Jalkoasento numero 5. Ja tarkistaa. Ojentaa itseni. Sinä voit kiittää, kun sinä olet jo terve. Sinä pystyt liikumaan ja tanssimaan. Vaativat klassisen ballettiliikeitä. Kuinka kiitollisuustanssijat meillä piti olla heti aamulla. Jalkoasento numero 5. Demi-plie. Ylös.
demi-plié, ylös, grand plié, ylös, grand plié, ylös, tanssijat, demi-plié ja grand plié, klassisen balleriinan ystävä. Ne liiket voit toista ja sitten halutaesseen voit tehdä battement tendu eteenpäin jalkoasento numero 1. Battement tendu ja jatka päivää ja aamutoiminta korkealle puolivarpaille. Harjoitelemme hymyilemään heti aamulla. Me päättämme juuri tänään. Olin kiltti itselle ja toiselle. Olin kiltti itselle ja toiselle. Mahtava suklaa. Olin kiltti itselle ja toiselle. Teidän kanssasi oli Olga. Nähdään. Moikka!